No niin, eli moi vaan kaikille, mä oon Seikkailija 100 ja nyt me pelataan Master Builderia. Kittinä siis Builderi, muita kun ne ei kerran ole. Tähän voisi tulla jotain muitakin kittejä. Ja peli alkaa muutaman sekunnin päästä. Eli siis tässä tulee aihe, saa valita sään, alustan ja sitten kreatiivivalikosta saa valita itsellensä blokkeja. Ja pitää rakentaa semmonen, sit lopussa niitä arvostellaan ja aikana on siis 5 minuuttia rakentaa. Igloo. Mikä se on? Ja. Onko se niinku igloo? Juu, sitten otetaan vaikka lunta ja jäätä ja pakkautunutta jäätä. Eli nyt siis me rakennamme, tai minä rakennan tässä näin iglua. Tästä pitäisi tulla noin pyörää. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5. No, tästä tulee nyt hieman epäsymmetrinen, mutta aivan sama teitses. Voitteko te olla hiljaa, kun mä kuvaan? Mitä mä nyt oon tehnyt? Joo, tämmöstä tää on iglun rakentelu. Mä en itse asiassa tiedä, miksi mä otin tätä jäätä, koska mä en kumminkaan tarvitse sitä. Eli tästä pääsee sisälle, jotenka tän voi jo laittaa. Ja sitten otetaan täältä tätä. Näin ja sitten vaikka tähän jotain tämmösiä. Kumpi olisi hienompi? Tämmöistä. Sofia toimii paljon aikaista vähenee koko aikaa, että se on sit ihan oma modus. Tää voisi olla vaikka tämmönen, että nää on sit vähän niinku tämmösiä todisteita. Okei, mä otan nämä pois. Sitten vaan luistellaan täällä.
Kyllä tää on ihan hyvä. Toimisapa. Ei kauhean hieno. Mikä tääkin on? Joku savupiippu. Tähän on kyllä käytetty aika paljon aukaa. Ei, se on okei. Ehkä mie. Heitetään nyt vaikka näytetään punaista. Okei, vedetään silleen. I'm good. Okei, mun lähteet fire. Annan kaikille koston. Okei, tää on aika outo. Okei. En ymmärrä. Juu, eli siis tämä video oli sitten tässä, että nähdään ensi videon parissa ja se olisi siihen asti sitten. Moikka!